56. 56. Osjećaji. Tunteita. Imati volje. Tehdä mieli. Imamo volje. Meidän tekee mieli. Nemamo volje. Meidän ei tee mieli. Bojati se. Pelottaa. Bojim se. Minua pelottaa. Ne bojim se. Minua ei pelota. Imati vremena. Olla aikaa. On ima vremena. Hänellä on aikaa. On nema vremena. Hänellä ei ole aikaa. Dosađivati se. Olla tylsää. Ona se dosađuje. Hänellä on tylsää. Ona se ne dosađuje. Hänellä ei ole tylsää. Biti gladan. Olla nälkä. Jeste li gladni? Onko teillä nälkä? Vi niste gladni. Eikö teillä ole nälkä? Biti žedan. Olla jano. Vi ste žedni. Heillä on jano. Vi niste žedni. Heillä ei ole jano.